panna yksi. Vaaleanpunainen. Ei, mä laitan vaan yhden ylimääräisen keltaisen. Mut miten sä laittaisit yhden vaaleanpunaisen sinne keskelle? Symbolisoi rakkautta, peenistä, monia asioita. Lea, I vote for that. How about you, Pekka? I vote for your interpretation. Mut sit sen pitäisi olla vähän isompi sen kytti. Oh, really? Totta kai! Ai, voi ei. Meillä oli just tällaista kuvan kanssa. Vappuna, kun oli Kuva ja Ilkka ja Teena. Oli se täällä? Ei, kun me oltiin Kuva. Tästä tulee tämmöistä steariinikakka. Saatte jokainen nyppiä sit omassa. Eikö toi ole jotain luomustearia? Ei oo. Kynttilät on syötäviä. Huom, sammuta ensin. Kyllä voi syödä. Se ehkä on hyvä, voi syödä. Risiiniöljyä, parafiiniöljyä. Niin ja siinä lanaoikeudessa lukee, että moottori on asennettava niin, että tulparajat ovat ylös. Niin. Ja liksipirkassa. Soija. Koira sitä syö. Ihan totta. Jos me ollaan paljon, monta tuntia pois, niin se on syönyt sen koko. Sitä joku mielestäni varmaan kohdassa on katalista. Ne jäädykään. Se on hyvä, kun viimeiset alkaa ja niin olla... Viimeisillään. Tää on jotenkin... En mä tiedä. Ei, vähän masentavaa. Vielä yksi. Mitä? Mikä? Kato, kun ne on melkein jo kokonaan palannut nuo ensimmäiset. Täällä on Nyt keskellä on vaikea tuolta keskeltä. Realla on hirveä. Kato. No niin. Oli ei. Paljon onnea vaan. Paljon onnea vaan. Paljon onnea Pekka. Paljon onnea vaan. Tuliko se kuvaa? Iso osa tästä videopäiväkirjan teosta mulle on siis terapeuttinen. Se ei ole niinkään ehkä ollut nämä tämmöiset pölinät yksinään, vaan se, että kun kuvaa, niin mä elän hyvin voimakkaasti sitä hetkeä, missä mä olen kameran kanssa. Ja mä tunnen niin kuin suurta nautintoa siitä. Ja sitten mä tunnen myös nykyisin niin suurta hyväksyntää tässä perhepiirissä. Enkä mä paljon muualla kuvaakaan. Ja tää keväthän on ollut mulle sitä nyt, että heti kun mä tajusin, että mä oon burnoutissa, joka on siis ollut jo viime kesänä, että mä oon kerännyt voimia, että mä aloitan ja luon tilaa sille, että mä keskityn tähän videopäiväkirjaan. Ja se on niin kuin vaan kirkastunut sen, että se voi olla se viimeinen asia, mitä tämmöistä suurempaa, mitä mä tässä elämässä teen. Että mä teen sen niin hyvin kuin vaan voin. Mä olin ensin sairauslomalla 2 viikkoa, jota mä en ehtinyt pitää. Se oli mun elämäni ensimmäinen sellainen. Sitten mä olin toisen 2 viikkoa, joka meni suurimmaksi osaksi niin kuin lomana. Mutta sitten mä ajattelin, että okei, työ ei stressaa. Mä palasin 8 päiväksi työhön ja mä olin aivan samassa jamassa. Ahdistunut, epätoivoinen, masentunut, raivoissani. Ja nyt mä oon niin kuin aloittanut sen 3. 2-viikkoisen, tai käytännössä toisen. Ja nyt on tää kuuluisa syntymäpäivä. Mä olin eilen jo perumassa taas sitä juhlaa, joka on nyt 2 viikon päästä.
Mut on siis diagnosoitu, että mulla on mikä sen on? Desperado moderata, se mä oon. Niin toisin sanoen mä voin sanoa, että mulla on taidemaailman allergia. Et just tää 2 päivää töissä, niin työ oli kiva, mutta kun mä menin akatemian noin loppunäyttelyn avajaisiin, niin mä sain allergiaa. Ja nyt mun pitää mun elämäni niin kuin, samalla lailla kuin Ukkonen tuossa touhua ton allergiansa kanssa, niin mulla ei ole mitään semmoista voidetta, mutta mun pitää niin kuin mun elämäni rakentaa tän huomioiden tän mun allergiani. Mä seuraan joka arkipäivä Democracy Now-ohjelmasta, mitä tapahtuu Jenkeissä niin kuin katutasolla ja sit siinä kansallisessa politiikassa. Mä oon pannut merkille sen, että nämä Trumpin juristit, aina kun ne puolustaa hallintonsa laittomuuksia tai laillisuuden rajoilla olevia toimia, niin he sanovat, että no one is above the law. Eli kukaan ei ole lain yläpuolella, juuri kun perustellaan laittomuuksia. Ja siellä tapahtuu koko ajan sellaista, että esimerkiksi New Yorkin pormestari pidätetään, naamioituneet poliisit tulee ja vie. Ja hänet sitten vapautettiin, koska siinä ihmiset reagoi tähän. Mutta jos ei ole tällaisia turvaverkostoja, niin nämä poliisit lähettää jonnekin kaukaiseen osavaltion vankilaan ja sieltä vapautuminen, koska mitään oikeudenkäyntiä ei ole, niin on erittäin vaikeaa. Toinen seikka, mihin on aika vähän huomiota nyt, on tämä Trumpin tavallaan niin kuin rahallinen lypsäminen ja hänen lähipiirinsä. Että nostetaan esiin, että Katar lahjoittaa tällaisen palatsilentokoneen Trumpille ja sitä pöyristellään, mutta tapahtuu niin paljon muutakin koko ajan. Yksi on tämä kryptovaluutat, mitä Trumpin perhe on perustanut, ja niitä käytetään tämmöisissä isoissa kansainvälisissä kaupoissa, joissa sitten siitä satoja miljoonia dollareita valuu ikään kuin välityksellä Trumpille ja myöskin tietenkin näiden kryptovaluuttojen niin kuin kurssinousuna. Ja toinen on sitten tämä, että Trump on ilmiselvästi vuotanut näitä omia taloudellisia tempauksia lähipiirilleen, että he ovat osanneet myydä tai ostaa miljardien edestä osakkeita ja todella käärineet näissä kurssivaihteluissa. Kun kurssit pomppii ees taas, niin silloinhan on mahdollisuus tehdä valtavia voittoja, kun tietää mitä tekee. Ja Trumpin lähipiiri tietää. Ja tämähän on rikollista toimintaa. Siis sitä lähipiirin, sisäpiirin tiedon käyttämistä.